Buongiorno! Edelleen ollaan Italiassa ja tultiin justiin Karkalandiin, eli huvipuistoille. Tuolla pitäisi olla jotain uusia virtuaalivuoristoratoja ja jotain ihan hirveitä laitteita ja ei muuta kuin lähdetään sinne siis. Mua jännittää niin paljon. Muakin. Mua on sellainen niin perhosia vatsa. Joo. Siellä olisi taas palannut jokin. Mä oon 15. 10. Saara äsken sanoi, että se ei tule niin hurimpiin vuoristoratoihin, mutta mä pakotan. Hei Sauli, sä et tule edes Londonaihin. Niin, mutta mä tykkään hitaista, ymmärrän. Aivan, just nyt mä ymmärrän. Tittidi! Tittidi, kot mennään. Me löydettiin meidän eka laite. Saara. Kattokaa tätä. Ei tää ku tornikkää. Nyt vaan kuule heti. Oh my god, noi jalat roikkuu tuolta. Tyhjät pois vaan alta ja sit mennään niihin easimpiin sit niinku loppupäivästä. Mä oisin vaan halunnut karuselliin. Tää kyllä nousee hirveen hitaasti. Kyllä. Saara, mitkä fiilikset meidän ensimmäisestä laitteesta? En tykkää. Ei vaan, oli oikeesti siistiä. Käveltyä ja hikoiltua, ei tarvitse tänään sitä muuta reeniä kuule tehdä. Nyt me mennään tommoseen laitteeseen, mikä nimi on shamaani vai raptor? Raptor shaman. Ja siinä on tommoset virtuaalilasit päässä ja sit mennään niinku vuoristorataan samalla. Nyt me tultiin nyt tähän shamaaniin ja siis tästä piti olla siis niin tämmöset virtuaalilasit tässä päässä. Mutta meille nyt kerrottiin, että ne ei toimikaan, että on teknillisiä ongelmia. Niin sen takia nyt tultiin tänne. Mehän tehtiin sen meidän länttikalueelta noin 4 tuntia matkaa tänne näin, mutta ei muuta kuin kohti uusia pettymyksiä, mutta testataan silti tää raidi kertaa. Tää varmaan tää. Joo, todellakin. Kyllä tää silti varmaan ihan hauska. Mut tää harmittaa. Eikä niin vähän. En vitti sanoa kuinka paljon. Kuinka mitkä maisema on? Apua. Nyt se menee! Se oli siinä. Hei, olipas kiva päivä Karkalandissa. Lämmin oli ja laitteet oli mahtavia. Arvioks annan tälle ihan kuule 5/5. Ja nyt me lähdetään tästä takas meidän glamping-alueelle. Meillä on tässä semmonen kevyt 3 tuntia junassa.